iäkkään henkilön liikuntaneuvonta. Iäkkään henkilön liikuntaneuvonnan tavoitteena on auttaa henkilöä oivaltamaan liikunnan terveyshyödyt, lisätä liikkumista etenkin arjessa, kannustaa ohjattuun liikuntatoimintaan ja rohkaista säännölliseen liikkumiseen. Neuvontatilanteessa on tärkeää luoda rauhallinen tunnelma ja ymmärtää iäkkään ihmisen elämäntilanne. Neuvojan tulisi olla aidosti kiinnostunut asiakkaan liikkumisen edistämisestä. Pentti kertoo, ettei hän oikein tiedä, miten hänen kannattaisi liikkua. Paikkakunnan liikuntapalvelut eivät ole hänelle tuttuja. Hän olisi kuitenkin valmis lisäämään liikuntaa. Liikuntaneuvoja pyytää Penttiä täyttämään iäkkäiden liikuntapiirakan. Sen avulla selvitetään, miten hän tällä hetkellä liikkuu. Pentti ja liikuntaneuvoja ovat yhtä mieltä siitä, että alkuvaiheessa kävely on sopiva tapa lisätä liikkumista. He pohtivat, miten Pentti voisi sisällyttää kävelyn omaan arkeensa. Lisäksi Pentti kertoo, että hän haaveilee pääsevänsä vielä kalastamaan. Pentti on kuullut hyviä kokemuksia kuntosaliharjoittelusta naapuriltaan Heinolta. Penttiä mietityttää, miten hän pääsisi mukaan ryhmään. Liikuntaneuvoja ehdottaa, että Pentti ottaa yhteyttä muistiyhdistykseen, joka järjestää ryhmätoimintaa sekä muistisairaalle että omaiselle. Lisäksi Pentti saa palveluoppaan, jossa kerrotaan yhteystiedot kuljetuksen järjestämiseksi. Pentin liikkumisen tavoitteeksi sovitaan päivittäinen kävely ja askelten lisääminen. Tässä hyödynnetään askelmittaria. Tavoitteeksi tulee myös osallistuminen kuntosaliryhmään kerran viikossa. Sen lisäksi liikuntaneuvoja antaa Pentille kotiharjoitteluohjeet lihasvoiman ja tasapainon parantamiseen. Seuraava tapaaminen sovitaan 3 kuukauden päähän. Sitä ennen liikuntaneuvoja lupaa olla Penttiin yhteydessä puhelimitse. Pentti kertoo olevansa harmistunut siitä, että vaimo ei viihdy muistiyhdistyksen ryhmässä. Puhelun aikana mietitään, miten Pentti voisi käydä kuntosaliryhmässä, vaikka vaimo ei tulisikaan mukaan. Pentti lupaa selvittää eri vaihtoehtoja. Pentti kertoo, että kuntosaliharjoittelu sujuu nyt hyvin. Hän on vaihtanut ryhmää ja käy harjoittelemassa Heinon kanssa.
Vaimo puolestaan käy päivätoimintaryhmässä muutaman kerran viikossa. Pariskunta on jatkanut yhteisiä kävelylenkkejä. Oma askelmittari on motivoinut Penttiä liikkumaan. Pentin suunnitelmissa on lisätä kuntosaliharjoittelua 2 kertaa viikossa. Häntä kiinnostaisi myös kokeilla hiihtämistä ja hän pohtii, lähtisikö Heino kaveriksi. Liikuntaneuvojan mielestä hiihto tuo hyvän lisän kestävyysliikuntaan. Hän muistuttaa Penttiä rauhallisen aloituksen tärkeydestä. Harjoittelun rasittavuutta voi vähitellen lisätä. Lisäksi liikuntaneuvoja ohjaa Penttiä ottamaan yhteyttä kunnan vanhuspalveluun, jotta vaimo pääsisi välillä intervallihoitopaikalle ja Pentti toivomalleen kalareissulle. Haaveista voi tehdä totta ja arkeen voi lisätä liikkumista, missä iässä hyvänsä.